6. päivää Palermossa. Ja tänään on lauantai, joten mä ajattelin tehdä pikkasen shoppailua. Te voitte varmaan kuvitella, että täällä on pikkasen kuuma, kun on 25 astetta lämmintä ja kosteusarvo on ainakin 100. Ja mulla on tällaiset kengät. Joten mä ajattelin, että mikä olisi sen parempaa kuin ostaa uudet kengät. Muutamia pointtereja, mitä mä nyt ajattelen, että pitää muistaa tulevaisuuden kannalta. 1. Aina muista ostaa vesipullo mukaan. 2. Aina käy maistamassa jotain sikahyvää jäätelöä niistä jäätelövaareista. 3. Koska sulla ei ole kuitenkaan mitään siellä jääkaapissa, niin muista käydä aina jossain minimarketissa. Plus viiniä. Miksi ei? Se on niin halpaa täällä, että kyllä mä ajattelin, että mulla on yhtään pullollisen viiniä varaa ostaa. Tämä pullo tässä maksoi 2,5 euroa. What? Kyllä. Ja tämä tässä on tamponipaketti, mikä maksoi 5 euroa. Mä aion tehdä tästä päivästä eteenpäin Vandan viinilauantai. Jos mä osaisin editoida, niin siinä nyt näkyisi jotain. Tiedättekö? Kimalteita ja fancy teksti ja... Anyway, sen mä aion pistää erilliseen videoon. Ja tää vlogi oli nyt sitten tässä. Palermo, päivä 6. Ohi, on!